Joo. Täällä taas ruopalkki. Mulla tuli eilen torstaina vidi ja mä jatkan sitä tänään. Ja tuot ruokaa. Niin perjantaina. Mulla tuli torstaina video. Ja sitten mä teen tänään toisen. Onks tänään perjantaina? Ei kun perjantaina mä teen uuden. Anteeksi. Ja sitten tänään lauantaina mä teen toisen. Ja mitä mun tässä? Pitääkö mun rupea? Elikkäs... Mitäs? Niin. Tänään lauantaina mä menen mun kaverin luo. Ja mä kuvaan Minecraftia. Elikkä Minecraftia tulee tänään. Ja Wipeout. Ja tehdään oman kaverin kanssa Wipeout. Niin kuin mä eilen kerron. Niin. Elikkä toivottavasti kuulette mun äänen. Nyt ei oo hyvä. Mun tuun äänen on vähän kiheellä. Siksi. Onks tää sama paikka? Joo. Mä toivon, että te tilaatte mun kanavan. Koska sitten mä voin tehdä spesiaa. Jos te haluatte. Mutta mun pitää vielä miettiä, teekö mä Minecraft? Anteeksi, oli mun sisko. Joo, se oli nää toiset äänet, koska mä katsoin YouTubea. Niin. Se katsoo jotain piirruohia. Niin. Mä toivon, että tilaat mun kanavan. Ja silleen. Joo. Mutta joo. Ei mulla muuta. Paitsi. Eilen se video oli lyhyt, koska oli yö ja mun piti mennä nukkumaan. Niin, se oli niin lyhyt siksi. Mutta tästä videosta tulee vähän pidempi. Kuka voi tietää. Mitä huomitaan? Joo, mun äiti on tuossa taustalla, niin älkää nyt.
Hetkinen. Kuvaaks mä edes? Kuvaan. 5 vasta. Joo. Mä en tiedä miten. Mikä sitä Elsasta tuli. Kierräks mä? Kierräks mä koko ajan? Vitsi. Onks tää uusiutunut? Joo, eli ottaa telkkaria. Mutta ottakaa sinne kommentteihin, onks mä parantanut tätä kuvalla? Sanokaa. Koska mä sain ton puhelimenkin nyt toimimaan. Tai mä sain ladattua sellainen valojutun. Niin. Niin että mä sain sitten sitä valoa tähän myös mukaan. Mutta nyt me päästiin tänne. City of Ilkaka. En vaihtu kenttä. Tästä tulee pitkä. Joo. Annan tässä on vielä aikaa. 8.2. Nyt tää on vielä vähän aikaa. Mä en viitti tehdä 20 minuuttia, koska mun tablet ei anna niinku, se ei anna, että mä teen 20. Lähtiks? Mä lopetan tän osan tähän, koska mä menen kohta sen kaverilla. Mä saatan sulle 11 tai 12. Mä menen sun luo ja me tehdään se wipeout. Me kuvataan varmaan kun minä teen sen wipeoutin. Me pelataan pleikalla, ei tietokoneella. Me varmaan kuvataan, ei tiedä. Tai sitten me kuvataan vaan se, että se oma hyvin. Niin. Joo, mutta tästä tuli siksi näin lyhyt, mutta tykätkää, kommentoikaa, tilatkaa, ei oo pakko, jakakaa ja sen sellaista. Ja se on heippa, morjens, moi!